Vettä saatana sattaa. Tullut kuin Esterin persistä tuossa. Onnes kerkesin tuossa aamulla käydä luistelemassa. Minä arvasin, että se rupeaa jossain vaiheessa sataamaan. Niin kerkesin käydä onnes saatana. Niin. Siellähän on muuten Tivoli. Tivoli tuolla Iisalmessa. Tuolla toisella puolen kaupunkia. Niin. Veenas, että olisi pitää katsoa käypikö vittu. Eihän se vittu näin paska ilman. Niin. Sitä olisi mukava ollut käydä pellilla, mutta minä joka vuosi käyn sitä, että pelli, mikä vitun peli se on, mistä koitetaan sillä vitun kouralla ottaa sitä tavaraa sieltä, niin eihän sillä sua vittu, se on semmonen, se koora on semmonen vitun löysä paska, löysä vittu, että et sinä sillä sua mitään, mutta silti se pitää aina käydä koettamassa. Hajotaan sen vitun vehkeen, saatana. Vittu, tää rupeaa aina vituuttamaan. Se koora, niin se mukaan. Joskus on lähellä ollut. Eihän se vittu, kun ne tavarat on siellä, niin sillä, niin et sinä niitä sua, saatana. No eihän se ollut tuo paskakaappi Aaki, paskakaappa Aaki, kun se on tänne se pyhä päällä. En minä edes muistanut. Pitääkö me tulla huoltoasemalla? Nosta purkki punaista maettoa ja parkele ja pillun karvoja ja myyrän loukkuja ja pari katiskata ja iskukoukku ja pikku traileri ja kesämökki ja pimppipyörä ja pyllyreikä ja siinä on paras juoma. Punainen maito. Ehdottomasti. Se on lähimpänä sitä oikeaa maitta, mikä tullut lotissista. Tätä on vähiten käsitelty, tätä on punaista maitta. Siksi se on paras. Ylivoimaisesti. Käy vähän kahtomassa se Tivoli, vaikka teillä nyt vettä sattaa. Eihän tässä nyt sokerista olla tehty. Ja ne on ne trollien munkkipersit, niitä sokerimiehiä. Pottukoirahan tämä ei vaikuta. Minä oon ydinpommi, trollit on papaattimatta. Kaksi kasia. Oli siellä yksi kymppi? Joo. No niin. Yhden kympin ammuin tuossa ammunnassa. 20 olisi pitänyt suohan, niin olisi saanut isomman palakin. Tämmösen sai. Tämmösen kitara. Tässä se on tämä peli kuule, niin tässä se on tämä kusetuspeli. Mitä laskeessa? No ei, no nyt vielä sitä laske. Voi siitä totista mikä, ehkä. Siitä. Kusetus. Kato! Se tipahtaa. No voi. No voi vittu. No ei vittu. Kyllä se on kusetus. Kolme palloa mua. Joo. No ei missä riitä. Tää on mennyt kolme ja vielä toi tuolta pois tuolta laudalta asti. Niin. No tuo nyt on vähän vaikeampi sitten, kun se on tuolla... Se on tuolla... Aivan. Mut sä oot kuitenkin valita tästä pienistä Ice Age-hauppoista, vaikka täällä on mammuttia ja sit erilaisia oravia. Joo. No anna se mammutti. Mammutti. No niin, kiitos. Joo, no, sieltähän irtos mammutti. Me leikkiin tipahti kaikki. Kaikki, että tuota yhtä vaille jää. Minä se olen mammutti, minä se olen hirvunen mammutti. Tsäpädäpädäpädädäi. Terve, terve. Tämmösen on. Kiitos, kiitos. Mikä se tämä on? Miekkako? Tämmösen miekan toi joku mulle. Ei vittu saat. Veinasin ensin, että olisin käynyt maailmanpyörässä, mutta on niin vitun paska ilma, että tuulo ja
sattaa vettä vähän, niin ei sillä jaksa istua vittu. Sinne Bruhalle uusi kaveri. Mammutti. Mammutti. Kyllä. Nui. Nui on Bruunolla mammutti.